Ai moro! Tänään me näköjään vaihdetaan iPhone 4S ja 4 uusi akku. Hei, oliko meillä muuten 4S akkuja varastossa? Ennen varaosien tilaamista varmista oman laitteesi malli. iPhone 4 tunnistat siitä, että laitteen kyljessä on 1 musta raita ja 4S 2 mustaa raitaa. Projektiin tarvitset pentalopea ristipää ruuvimeisselin sekä muovityökalun akun kampeavista varten. Työkalusetin ja akun voit tilata videon kuvauksesta löytyvän linkin kautta. Aloita irroittamalla pohjaruuvit. Irroita takakuori liuuttamalla sitä ylöspäin. Irroita seuraavaksi akun ruuvit. 4 niitä on 1 ja 4S 2. Kampea akku irti esimerkin mukaan. SN akun liittimen voit laittaa suoraan kiinni, kun taas 4 liittimen alle pitää ensin asentaa maadoituskappale. SN maadoituskappale asennetaan näin. Laita akun ruuvit kiinni. Liuuta takakuori paikalleen. Tiukan takakuoren saat kiinni näin. No niin, ja se olikin sitten siinä. Jos tää video oli sun mielestä hyödyllinen, niin paina tykkää. Jos sä haluat näitä lisää jatkossakin, paina tilaa ja käy kommentoimassa tätä meidän Facebook-sivulla. Hei, älä karkaa!